Sitra Lab 4 kehitettiin kuntalaisten mahdollisuuksia osallistua heitä koskevaan päätöksentekoon. Miten Siilijärven tiimi, miten te vetäisitte oman kokeilunne yhteen? No meillä täällä Siilijärven kunnassa huomattiin, että meillä käytössä olevat osallisuuden keinot on aika vanha-aikaisia, vanhentuneita, ja me haluttiin tämän kokeilun myötä tuoda kuntalaisille uusia mahdollisuuksia osallistua kunnan budjetointiin tämmöisen digitaalisen osallisuusalustan avulla. Ja samalla me haluttiin lisätä semmoista niin kuin vuorovaikutusta kunnan ja kuntalaisten välillä ja siirtyä semmoisesta vanha-aikaisesta kuntalaisten kuulemisesta aitoon kuuntelemiseen. Me oltiin samalla ensimmäinen pohjoissuomalainen kunta, joka otti tämmöisen digitaalisen osallisuusalustan osallistuessa budjetoinnissa käyttöön, ja se otettiin täällä kyllä tosi hyvin vastaan. Eli kuntalaiset jätti 122 ideaa, joista 41 ideaa eteni äänestysvaiheeseen. Ja tässä äänestysvaiheessa annettiin lähes 450 ääntä. Ja parhaillaan nämä voittaneet 4 ääntä on etenemässä toteutukseen. Siilijärvellä on nyt otettu ensimmäiset askeleet digitaalisten osallistumis- ja osallisuusmahdollisuuksien kehittämisessä. Mitkä on ne seuraavat jatkoaskeleet tästä eteenpäin, niin digitaalisessa maailmassa kuin muutenkin? No, tämä kokeilu osoitti, että kuntalaiset oli erittäin valmiita ottamaan käyttöön tämmöisen uuden digitaalisen osallisuusalustan. Ja me toki tarjottiin myös mahdollisuus jättää idea tähän osallistuvaan budjetointiin paperisena, mutta valtaosa käytti silti tätä digialustaa idean jättämiseen, ja tämä oli todella positiivinen yllätys meille. Kaikista tärkeintä kuitenkin oli käynnistää tämä muutosprosessi kunnan sisällä, jotta osallisuuden tärkeys ja tämä tematiikka ymmärretään laajemmin, eikä esimerkiksi tätä osallistuvaa budjetointia pidetty vain jonain pakollisena pahana. Ja tämä työ jatkuu edelleen meillä kunnassa, ja me halutaan tuoda seuraavaksi tälle digitaaliselle osallisuusalustalle muitakin prosesseja osallistumisen tiimoilta ja vuorovaikuttamisen osalta. Ja tässä nimenomaisessa kokeilussahan digitaalista osallistumista hyödynnettiin kunnan ja kuntalaisten väliseen vuorovaikutukseen osallistuvan budjetoinnin muodossa. Mutta mitä muuta te opitte kokeilussa vuorovaikutuksen merkityksestä ja missä näitä oppeja voisi mahdollisesti hyödyntää? No, meillä oli tässä kokeilussa mukana tämmöinen monialainen Siilijärven tiimi, ja tässä tiimissä oli erittäin laaja-alaista osaamista viestinnästä, digitaalisista palveluista, osallisuudesta ja hyvinvoinnin lisäämisestä. Ja tämä monialainen tiimi oli ehdoton onnistumisen edellytys meillä. Parhaimmillaanhan kuntalaisten kanssa yhdessä kehitetyt palvelut vastaa paremmin erilaisiin tarpeisiin, ja oman elinympäristön kehitykseen osallistuminen koetaan yleisesti mielekkääksi. Tässä kokeilussa aktiivinen viestintä ja markkinointitoimet korostuivat, eli viestintään panostamisella on merkittävä rooli niin kuin asukkaiden tavoittamisessa ja innostamisessa. Ja tämä on syytä pitää mielessä myös muidenkin teemojen osalta kuin vain osallistuvan budjetoinnin osalta. Ja sitten me todettiin, että tämän meidän kokeilun onnistumisen kannalta oli myös äärimmäisen tärkeää tunnistaa sellaisia erilaisia muutosverkostoja, jotka niin kuin auttoi meitä viemään tämä asia eteenpäin. Et meillä oli esimerkiksi tämmöinen ikäihmisten digitaitoja vahvistava yhdistys mukana, ja kunnan johtoryhmä osallistettiin ja poliittiset päätöksentekijät, ja mukana oli sitten iso joukko kuntalaisia myös semmoisena osallistuvan budjetoinnin sanansaattajina, että yksin me ei olisi siihen kyllä pystytty. Yksin harvoin saa isompaa muutosta aikaiseksi. Kiitoksia Siilijärven tiimi tästä haastattelusta ja kiitos myös siitä, että olitte mukana meidän muutosohjelmassa. Kiitos. Kiitos.